Kiitos. Olipas maukas jälkiruoka. Tälle on tullut mummiisa. Pysyy kauha kädessä, niin kuin tietysti Iidallakin. Kiva, että talossa on noin reippaita nuoria. Mut hei, nyt kun täällä on näin hyvä fiilis, niin voisit sä mitäkään harkita sitä, että sä perut sen mun rangaistuksen? Ja maksat sen mun autokoulun? Olisihan se kohtuullista. Sä kuitenkin lupasit Talelle ajokortin syntymäpäivälahjaksi. Niin, ja siis kerran vaan täältä 18. Joo, ja kerran, senkin kerran, panit ranttaliksi ja hajotit naapurin pojan omaisuutta. Mä korvasin jo kaiken Jirille. Mä paahdoin Mooses duun ihan supertehokkaana. Et sä nyt mitäkään vois joustaa. Sun kasvattajanas mun on pakko sanoa ei. Rangaistus on määrätty ja siitä pidetään kiinni. Ethän sä muuten ikinä mitään opi. Mä käyn hakemaan pyykit. No sä oot ihmeellisen reipas tänään. Taitaa olla Joonatani ansiota. Täh? Sori, mut meidän feikkiseurustelu ei voi enää jatkuu. Joo, no se nyt oli ihan tyhmä idea muutenkin. Sä oot onnes ansainnut. No mäkin olisin ansainnut sen ajokortin, mut kun mummi ei suostu kääntää päätään. Mitäs jos mä maksaisin sun autokoulun? Ja vaan minun kuolleen ruumiini yli. Ajokortti saa olla mun lahjani sulle. Täysi-ikäisyys on kuitenkin niin iso juttu. Siinä sä kuulit. Tätä sä et sit multa vie. Laitan sulle vähän voileipää, ettei tarvitse mennä tyhjällä mahalla nukkumaan. Jos sä tulit suostuttelemaan, että mä luovun siitä autokoulusta, niin voit häipyä saman tien. No, ootpas sä nyt kärttynen. No itsepä sä oot aiheuttanut. Kyllä mä ymmärrän, että sä haluat päästä autorattiin, mutta et sä voi antaa Helenan lahjoa itseäs. Voinpas. Todella helposti. Kun sä kerran takerut sen verkkoon, sä et pääse ikinä siitä irti. Silloin yliote suhun. Että nyt vaan niin, että silloin yliote suhun. Minuahan se kotka nyt ei määräile. Tiedätkö, miten musta tuntuu siltä, että te kaksi vaan esitätte olevana sovussa, että mä heittäis teet pihalle? Me tullaan Helenan kanssa oikein hyvin juttuun, mutta tän se kyllä teki ihan vaan ärsyttääkseen minua. Nyt tulee ehkä pikkasen ristiriitaista informaatiota, mutta joo, ihan sama, kunhan mä saan kortin. No totta kai sä sen saat, mutta et Helenan avulla. No milläs sitten? Minä opetan sut ajamaan. Joko sä ilmoittaudut autokouluun? Tavallaan. Joo, ja sen autokoulun nimi on Taalasmaan taitoratti, ja minä toimin siinä opettajana. Eihän sulla ole edes autoa. Voi aina nyt jostain joku kottero löydetä. Kun minun isäni opetti minut aikoinaan ajamaan, ja hyvin opettikin. Ja nyt mä tässä siirrän niin kuin tämän tietotaidon meidän Talelle. Onko tää teidän yhteinen päätös? Kai se on. Hei, lähdetäänkö saman tien harjoittelemaan? Voi kun tänään mä en kyllä millään ehdi. Minä kyllä ehdin. Kiitti oikeesti, kun opetat mua ajamaan. Mä lupaan olla kolhimatta sun autoa. Mä vien sut semmoseen paikkaan, että sä et voi osua mihinkään. Hyppääpäs kyytiin. Sais siihen paikkaan! Älä taas yritä estää tätäkin. En tietenkään, mä tulen nimittäin mukaan. Täytyyhän mun tulla vahtimaan, ettei sulle opeteta ihan mitä sattuu. No, mutta eikö sulla ollut jotain kiireitä? Niin, ja kuka hoitaa Oliveria? Iida! Että ei muuta kuin menoks. Tää sopii oikein hyvin. Pitäisköhän meidän mennä vähän syrjemmälle? Jos vaikka poliisit tulee, on meillähän ei ole sitä opetuslupaa. Nee, sinä se varmaan joudut pelkäämään virkavaltaa. Mulla ei ole hätäpäivää. Harjoitellaan tässä, eiks niin, Tale? Tää on ihan hyvä. No niin, nyt menet vaan ratin taakse. Siisti, hypätkää kyytiin. Ja minä menen eteen.
matka menee? Minun pitää istua talen vieressä, että se kuulee mun ohjeet. Tää on mun auto ja mä istun missä mä haluan. Siis jos tale kuuntelee sinun ohjeetas, me kuollaan tähän autoon kaikki. Ai niinkö? Joo. Sulla kuitenkin ikä painaa jo sen verran, ettei taida olla kaikki säännöt muistissa. Näetkö sä edes liikennemerkkejä enää? No et oo kuule itekään enää mikään tyttönen. Jos Tale haluaa todella oppia ajamaan, meidän täytyy kunnioittaa. Onko joku tulee neuvoa, mitä mä saan tämän auton käyntiin? Totta kai. Pitäisikö vaihtaa vähän isompaan? Isompaan mihin? Vaihteeseen. No sopii mulle. Paina kytkin pohjaan! Kytkin on siellä vasemmalla. No kyllä kai mä sen nyt tiedän. Joo, mutta Tale ei välttämättä tiedä. No niin, painat kytkimen pohjaan ja sitten vaihdat ykköseltä kakkoselle. Hellään kaasua, hellään kaasua! Onko sun pakko huutaa koko ajan? Minä lupasin opettaa Talea ajamaan. Sen jälkeen kun mä olin luvannut maksaa autokoulun. Minähän se alun perin autokoulun lahjoitin Talelle. Omalle lapselleni. Sen kun tulet sitten tänne etupenkille ja opetat. Nähdään miten hienosti se sujuu. Kerrankin joku hyvä ehdotus sinunkin suustas. Kato, kun minun isäni opetti minut ajamaan rauhaa hänen muistolleen, niin tää on nyt niin kuin noin sukuperinteen siirtämistä edelleen. Ja minähän on ajanut kuule paljon. Mä oon ajanut maalla ja kaupungissa, Malakassa ja Suomessa ja... Turhaan sä mulle luennoit. No miksi et sitten heti päästänyt minua opettajan paikalle istuun? Tale varmaan haluaisi aloittaa jo harjoittelun. Eikö niin, Tale? Tale! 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 Tuu takasit, Tale! Mikä sillä nyt tuli? No mikähän?